Jaa, siellä on kala vai? Pitääpä mennä katto kala. Tää on kala. Siellä on taju pois. Sieltä tulluu riiko. Näin vähän reilumpi. Joo, mä jäin jatkaa. Epä tonne sitten. Neljä. Varokas sitä kameraa. Juu. Täytyy ottaa kuvaa. Ja ottaa video. Nyt meni hanskat vikaiseksi. Mä otin hanskan pois käsi. Joo, parvi nyt kohillaan. Kiitos. Näitä täällä on. Näitä täällä on. Siikoja on täällä. Munia. Menee ihan sekaisin ja Se on minun se on tämä. sinun ja toi oli Timonen. Ei kun toi on Timon, on toi isompi. Tää on meikäläinen. Mulla on vähän pienempi. Joo, näitä alkaa olla jo. Alkaa olla jo aika lailla. Pitäisikö toi heittää järveen? Tuskin se tossa Aika syö. pitkälle joudut heittämään. Lähijärvi on 5 kilometriä. Kiitti moi!